Mä en kuullut, mitä Sebastian Vettel haastattelussa sanoi, kun me oltiin matkalla tuolta selostuskopista, mutta ajattelin, aika monta virhettä on, säkin oot päässyt haastattelemaan häntä virheiden jälkeen. Mikä oli reaktio Sebastian Vettel? Miten hän käsitteli tämän ajovirheen yksinkertaisesti? No kyllähän tuli tähän aika allapäin tietenkin tähän haastattelukarsinaan ja sanoi vain, että oma ajovirhe ja herpaantui tuossa kun Lewis Hamilton painosti takaa. Ja kyllähän oli niinku semmoinen, ei voi sanoa katuvainen, mutta niinku aika lyhyt sanainen. Kuuntin, hei. Hei, mutta tästä me jatketaan kohti Kiinaa. Kahden viikon päästä ajetaan siellä. Ja silloin... Ja silloin rinnakkain. Silloin rinnakkain. Ja tiedättekö mikä se on? Juhlakisa nimittäin. Tuhanneskisa ajetaan Kiinassa. Ja Valtteri Bottaksen MM-johdossa mennään sinne. Nähdään siellä. No moi. No niin, mä luulen, että tuo oli ihan hyvä lopettaa sieltä Bahrainista. Alkoi olla tarinat sen verran raikkaat.